No niin, eli kun kysyttiin perusteluita, kun aika kärkkäästi otin kantaa Valmetin traktoreihin tai Valtra nykyään. Eli no käytännössä sama asia, mutta brändi on vähän vaihtanut nimeensä niin kuin nykyaikaisempaa ja muuta. Valmeteissa on ollut huonoja puolia maailman sivun, koska no mä en ihan tän nyt, niin kuin sanotaan viimeisen 2 vuoden aikana, että se oli 2 vuotta vanha juttu. Ja silloin se oli uusi. Ja se oli joku 180 heppanen Valmetti, millä mä oon viimeksi ajanut. Silloin mä kävin vaan aurailemassa, niin naureskelin sitä, että niin tilanne ei ole mihinkään muuttunut näiden vuosien aikana. Valmeteissa on yhä edelleen niitä keppejä siellä hytin nurkassa kuin Pielaveden kirkon porstuassa. Ja sieltä ei kuitenkaan niinku vaihteita löydy, niinku pieniä vaihteita. Kun puhutaan jostain satteesta hommasta esimerkiksi, että sun pitäisi saada nivelakseliin 1000 kierrosta minuutissa kierrosaluetta sellainen reilusti, että se jaksaa pyöriä esimerkiksi paalatessa, niin joko se menee jollain vaihteella liian lujaa tai liian hiljaa. Se on niin kuin aina ollut Valmetin ongelma se, että niin vaikka niitä keppejä on miljoona, niin oikeata vaihdetta ei löydy. Ja ainakin nämä on niin kuin omakohtaisia kokemuksia, että ei niin kuin sopivaa pykälää ei vaan löydy, että sitä porrastusta tarvitsisi olla enemmän. Seuraavia Valmetin ongelmia on se, että niin kuin että se on etupainoinen traktori. Että sä laitat maasiirtokärryn perään, meet kippaan saveen, niin aina on taka-akseli maasta irti, kun sä vedät kipin ylös. Kun aisa nostaa, niin traktorin takapää nousee maasta ylös. Ja mitähän muita mä keksin Valmetista? Kovia polttoaineen syönti on ollut Valmetissa aina ongelma. Että niin kun se soppa maistuu niin kun ihan helvetisti enemmän, kun puhutaan saman tehosarjan vastaavasta. Tää ei ole maksettu mainos, mutta esimerkiksi keissi, niin toi aika paljon pienemmällä polttoaineen kulutuksella mennään. Ja no Valmetissa taas se kuljettajan mukavuus on aika paljon parempi kuin esimerkiksi keississä. Ainut asia, mistä mä keksin Valmetin hytissä miinusta, on se helvetin lähellä oleva takalasi. Että se on niin kuin aina siinä niin kuin ihan heti penkin takana, että siihen niin kuin lyö päänsäkin, jos tekee jotain kyseenalaista hommaa, missä kone hyppii, niin siihen voi jopa lyödä päänsä. Mutta se on niin kuin ainut miinus siitä niin kuin kuljettajan ergonomiasta. Muutenhan Valmetti on ihan ykkösluokkaa niin kuin kuljettajan mukavuuden suhteen. Ja on helvetin miellyttävä ajaa jopa maantiellä. Että kaikissa on aina hyvät ja huonot puolet, mutta Valmetissa on mun mielestä aika paljon niitä huonoja juttuja, mikä tekee sitten epämiellyttävän työskennellä. Tässä oli mun perustelu.